No tää oli aika mielenkiintoinen tarina siinä, että me ollaan ehkä poikkeuksellisia talonrakentajia, että tää tuli aika yllättäen tää idea, että se lähti 2 vuotta sitten, taisi olla pääsiäislomaa ja mun mies oli sitten vähän työhuoneessa selailu erilaisia niin kuin asuntoasioita ja sitten hän pyysi mut käymään. Hän sanoi, että hänellä olisi idea ja sitten hän esitti tällaisen, että hän olisi löytänyt meille Hangosta tontin, että mitä sanot ja mä ajattelin aluksi, että tämä on ihan hullu idea, mutta sitten me tultiin katsoa tätä aluetta ja oltiin sillä lailla, että apua, että tämähän on niin kuin maailman upein paikka. Talon mallin valinta ja rakennuttajan valinta oli niin kuin tosi simppeli, että me se itse asiassa samainen pääsiäinen, niin me jo katsottiin, että no minkälainen talo me haluttaisiin rakentaa. Mun mies oli ehdottomasti sitä mieltä, että se pitää olla hirsitalo. Et itse en ollut koskaan haaveillutkaan talon rakentamisesta, että en ollut sillä varsinaisesti perehtynyt kauheasti aiheeseen. Ja sitten toki niinku päätettiin, että halutaan niinku joltain isolta ja tunnetulta valmistajalta ja sellaiselta, kello hyvä maine. Ja sitten kun selattiin vähän näitä kontion malleja, niin todettiin, että tämä Glasshouse 150 ja nimenomaan tämä B-malli niin oli meille niinku lähes täydellinen ilman mitään isompia muutoksia, niin todettiin, että oikeastaan heti silloin, että tämä se on. Siinä ehkä kriteerinä oli se, että haluttiin, että on tosi isot niin kuin olkkarikeittiötilat, että on tosi iso ja avaraa tämä tila tässä. Ja sitten, että on niin kuin erillinen päämakuuhuone, missä olisi mielellään oma kylpyhuone. Ja sitten haluttiin, että ikään kuin vieras makkari ja työhuone on sitten vähän omassa rauhassa ja siellä olisi sitten myöskin WC- ja kylpyhuonetilat sitten vieraille. Niin tämä palveli siihen tarkoitukseen tosi hyvin. Niin tämä keittiö näyttää olevan myös itse suunniteltu. Joo, tämä on itse asiassa semmoinen, mistä mä oon ehkä eniten tyytyväinen ja onnellinen tässä talossa. Että mulla oli tosi vahva visio tästä keittiöstä, että mitä niin kuin toiminnallisuuksia ja mitä haluan. Ja sitten tämä pohjaratkaisu mahdollisti sen, että oikeastaan niin kuin me ollaan ihan vähän levennetty tätä niin kuin kokonaiskaapistoa. Että saatiin tuohon jääkaappipakastin ja mun haave aamiaiskaapista toteutettua. Ja olohuoneen suunnasta katsottuna nämä kaikki kodinkoneet on aika hyvin tänne piilotettu. Joo, no se oli mulla yksi semmoinen kriteeri, että mä halusin, että kun katsotaan olohuoneesta keittiö, niin se näyttää niin kuin yhtenäiseltä ja siinä on vaan ikään kuin integroituu kaapistoa. Sitten me sijoitettiin viinikaappi ja uuni tänne saarekkeen keittiön puolelle ja sitten tää oli mulla myös yksi tärkeä kriteeri, että saatiin tää liesi, missä on sitten integroitu liesituuletin. Varmaan yleensä talonrakentajat aloittaa sillä, että ne luo jonkun Pinterest-kansion ja lähtee hakemaan inspiraatiota. Niin kyllä mäkin toki sitten tiettyihin asioihin haettiin inspiraatiota, niin kun ei Pinterestistä vaikka enemmän niin kuin Instagramista ja muuten sitten netistä. Mutta että aika sellainen niin kuin fiilispohjalta me ollaan tää tehty. Kuulostaa ehkä hassulta, kun tehdään tällaisia valintoja, mutta meillä oli tosi selkeää, että halutaan pitää tosi semmoisena yksinkertaisena ja skandinaavisena. Sitten alusta asti oli hirveän selkeää, että ikkunakarmit niin kuin sekä ulkoot että niin kuin sisäpuolelta on niin kuin mustaa ja oikeastaan kaikki yksityiskohdat on mustaa. On meillä sitten haaveessa rakentaa vielä tämmöinen lisärakennus, mikä olisi sitten tämmöinen vierastalo tuossa pihapiirissä, että rakennusoikeutta löytyy vielä, niin voidaan sitten mahdollisesti vähän laajentaa tätä.